Oh shit, tervetuloa taas, täällä ollaan Skyblockin parissa. Ei, ykköspankissa, tää on niinku Sky Factory. Joo, näköjään vesisarkin lakkas juuri sopivasti. Joo, viime kerralla saatiin tehty tämmönen hillittömän siisti laite, mikä generoi meille cobblestoneen. Ei jumalauta, katsotaan se kysytty. Crusher, on tää joku tämmönen. Mitä tää on? Okei. Mikäs tää on? Extra utilities. Machine block, redstone, mä tarvin sitä, niin alrighty. Ja mitäs tää sit tekee tämmönen crusher? No siis vois varmaan crushaa kamaa. Cool. Okei, mikäs meillä on sit seuraava sen homma? Make a dark room 25 blocks away from your base. Joo. Hetkinen. Tuo mulla on. existing Tinker's Tools with metal part. Make a Tinker's Construct Smelter for... Joo. No siis periaatteessa mä voisin tehdä ton... Tai mä voisin tehdä tota... Kleitä ihan törkeät määrät. Mun pitää vaan hakkaa noita, koska mun on noita törreleitä. Törreleitä, mitä? Just niitä. Bärleitä tosta on verran. Vai niinku kruselipelejä. Joo, tänään onnistuu puhuminen näkö. Niin, ja sit sitä dusti vaan tukee niihin. Niin sieltä tulee sitten kleitä. Ja sit mä saan kleistä tehtyä gravelia ja sandin kanssa krauttia muistakseni. Ja krautilla saan tehtyä sitä hiton sear prickia. Ja sit tota, siit vaan eteenpäin. Sit mä tarvin vähän lasia. Ja silleen. Okei. Pistäis mä ton? Mulla on tää joku seed. Pistäis tonne. Noi puut tossa noin. Pitäisikö meidän laajentaa tuon meidän mestaa vähän? Tehdään vähän näitä blokkeja tommosia. Tostolle 6 miljoonaa. Tommosta. Laajentaa meidän basea vähän tuonne jonnekin hornan tuuttia. Tehdään sinne jotain mageeta. Tehdään tälleen. Noin. Miten sitä menis nopeita? En mä tiedä. Jolla Builders Vandilla olisi kyllä ihan jees vetänä. Ei hitto. Tää on erittäin makeeta. Eiks mä voi pistää tuohon tyli chestiin, hopperin kiinni, joka sit imee sieltä chestit kamat. Joo, ehkä. Sit vetää ne johonkin toiseen chestiin. Kyllä. Meillä on hirveästi hopperitten kanssa. Ei vitsi, ihan FPS mun kamerassa. Ihan jees. Niin, en hopperitten kanssa ikinä hirveästi leikkinyt. Tehdään vielä tää sivu, en mä jaksa laita tälleen. Mä laitan joskus off-kameraa tätä lisää tätä mestaa. Noin. Titi papapa. Pupupu chikibaba. Ciao. Pagalingi vakan lagababau. Yeah, bitch. Mitä? Ihan hyvä biisi. Ahaa, ton verran vielä. Noin. Nyt se on hieno. Okei. Okay. Mitäs mä haluan tää? Otta tää kompostoon, et täällä on ihan hirveesti. Jysäytelläs tähän vähän tämmönen cobblestone rivi. Kohti tiputaan tonne alas. Oho! No mentiin sinne, jees. Tää on kyllä hidas mekoti tälle. Melkein kyllä pitäis tuon generaattorin kanssa tätä. Vois olla ehkä nopeampaa, en mä tiedä. En tiedä. Day 14. Nice. Hakataan tässä. Juu. Tota, mitäs mun piti tehdä? No, jos mä haluan sen Tinker-jutun tehdä, niin... Niin. Tarvii sitä hiekkaa ja kleitä. Molemmat on helppo tehdä.
Mut joku semmonen crusher olisi kyllä kova. Hei, tässä semmonen stone barrel. Katsotaan. Mitäs mun tähän? Ah, mun pitää keittää kiveä. Alrighty. Kuus palmu nyt on tota... 42. Otapi vähän. Ota yksi täkki. Niin sit saadaan siitä tehtyä jotain. Jotain siistiä. Olisikohan tässä semmosia niinku... juttui, mitkä ottais blokin pois. Tähän mä pistäisin joku se kone, mikä tunnistaa molemmilta sivut blokit. Jos siihen tulee joku blokki, niin se imaa sen sisäisen blokki. Osaako siisti? Ei mulla jo stacki, heippa. Noin. Täälläkin on yks, okei. Okay. Selkeä. Sit mä haluan sitä... jotain. Vitsi mua pelottaa, että mentiin tuonne alas. Tähän menee rikki tämmönen vasarka. Noin. Se on niinku 24 suomeksi. Puhuin tuolla englantia, jos ette uskonut. Häh? Uskonut? Ei uskottu. No okei, no hyvä. No niin, sinne meni. Käydään hakemaan, että me on nyt puisia. Puisia hässäköitä. Ennen kuin tää nyt kivistä. Näyttäis olla melkein yhtä nopea. En tiedä, kestääks se toista kivijutusta enemmän. No niin, nyt meillä on tää hito dustia täällä. Hirveet määrät. Pystyykö näihin tuketuta? Ei jumma, pystyy. Lol. Kaks vielä. Nice. Sit vaan odotetaan, että tulee taas vesisade, niin saadaan ne täyteen. 20 blokkia. Ne pitäis tuhoa. Oh nice. Onks tää täynnä? Ei. Niin toi. Mennäs viemään tonne uuniin vähän tommoset cobblestoneen. Sitten niin. Pitäis mun tehdä vähän tota... ei vitsi edes käyttää noit. Nice. Very nice. Tää tolasi. Napata vähän kamaa. Vois kyllä melkein testaa tekee tota... jotain kompressoituu jotain muutkama. Sieltä tuli kultaa. Kupparia, silveria, ironia, nikkeliä, alumiinia, lyijyä, kultaa. Fucking nice. Ja tommosta. Pistäs nää tonne. Katsotaan tähän tommonen kompressoitu sandy. Tosin mä kyllä tarvitsen sandia siihen hitoo tinkeri juttu. Mä tarvin muuten laavaakin. Vois melkein tehdä lisää noita laavajuttuja. Noitana. Jos mä teen sen tinkerskonstruktin hässäkä, niin siihen tarvii sen laava. Ei se olisi vaikea tehdä tommonen. Paitsi mulle ei oo tota bonemille, jee jee. Noin. Mutta bone mealihan tulee sään dustista. Jos mä teen kompressoidun dustin, niin se voisi tulla varma. Testaa! Mä tarvin 9. Mä pistän kaikki. Kaikki mutkalle. Kompressoidun dust. Okei. Okay.
kuulostaa tarpeelliselta. Noin. Okei, mulla ei mitään tuo taskus nyt. Kato mitä tulee. Sieltä tuli 2 bone mealia. Ihan jees. Juu. Ehkä noitakin pitää sitten off-camera vähän grindaa. Katsotaan meidän kirja. Mitä meillä pitäisi seuraava etappi olla? Noitähän joskus, kun mä saan tehtyä off-camera tämän base vähän lisää. Mä en nyt jaksa lainata, että siinä kestää ihan hirveän kauan. Se on tosi tylsää. Smelteri. Joo. Mob farmi upgradeataan. Joo, siis enchant. Pystynkin enchanttämään. Hei niin, mä tarvitsen sen obsidianin jutun. Mikäs se oli? Stone barrel. Niin, mulla on täältä tää stoneen tulos. Yes. Sitten mä tarvin slabeen pari. Yhden. Ja sitten tohon. Noin. Ja mites tää nyt toimii? Kuinka mä teen... mun pitää varmaan pistää laavaa tonne. Mut jos mä teen silleen... Miks tää ei toimi? Toimita. Pystyisikö tuon cobblestone jonkunnäköisen generaattorin tehdä? Ei vissiin, en mä tiedä. Joo, elikkä niinku tonne tungetaan vaan laava, niin se kovettuu siellä. Mä tarvin ihan hitosti laavaa. Jos mä haluan tyyli niinku enchant table tehdä. Ja tarvin kirjankin. Mistä helvetin niinku kirjan saa? Niin on, mun pitää se eläinfarmi ja sit sen niinku... Mä en sano nyt leijoni, mut niinku tommosia mitä nää on. Lehmi, just niitä. Joo. Okei, mitäs muut siellä oli? To on tehty, jes. Eiku ei oo tehty vielä obsidiani, mutta on niinku tulos. Dark room. Second layer. Pitäisikö yrittää tehdä tota noin? Second layer of hell. Mistä tästä on toi cobblestonet vaikka? Mitä tästä tapahtuu, jos kuolee? Ei varmaan mitään hirveen hienoa. Mut onks niinku loppusi? Ja mä halusin tänne ne hiton sorttausjutut. Pistäis noin oak saplingit tonne noin. Mä en varmaan tarvii niinku miljoonaa juttua, mitä vois syödä. Pistäis noi clayt tonne, gravelit, dustit, stonet, noi, toi. Alright. Tehänkö Ota tos cobblestone, sit mä haluaisin yhden buketin. Sit yhden veden sieltä, niin ihanaa. Sitten vaikka kokeillaan Oh shit. Miks et levi? Mitäs pistän sen tohon noin, siis varmaan levi sitten. Juu. Syödään matoi vähän, niin sit hypätään. Mä pistän ton kirjan kanssa piiloon. Mä pistän tonne. Pitäisikö mun pistää varmuuden vuoksi pari tommoista vesihässäkkää tohon, että meillä olisi semmonen niinku pelivara? Selvi sinne. Jos satutaan tippuun, niin ei tuu ihan hirveet semmoista meininkiä. Okei, okay, let's try this. Toimista tälle. No, here goes nothing. Tosta vaan ne tälleen näin. Sitten mä haluun happea, kiitti. Pääsemme tästä ylös.
Juu, ei vitsi, vähän siistiä. Jos mä teen tuohon reiän, niin mä saan pistettyä tuonne palikan johonkin. Ei vitsi, vähän siistiä. Mä en edes kuollu. Pistäis noin vedet pois. Tehdään cobblestone tommosia. Joo, ne menee alas. Mitä nää on? Ei vitsi. Jos mä pistäisin laavan. Ei mitä hittoa. Mä ois voinut pistää laavan tohon noin. Antais mennä alas. Sit pistää veden siihen viekkuun. Siihen olisi tullut semmonen hirveä tyttärä tota cobblestone. Cool. No ihan sama, tehtiin tolle toi. Niin otetaan sitä cobblestonea. Varmaan on tommonen 3 stackia riittää. Tehän niistä noita slabeja. Tosta noin. Ei, mitäs toi oli? Body part template. Okei. Okay. Selvä juttu. Onko tää vielä valmis? Mulla on tortseja 6 kappaletta. Pistä sitä. Otan tuo tommonen. Koska melkein toisen tommosen uunin tähän. Poltetaan puulla puuta. Onks tää valmis? Hirveä hidas. Mites... Tostahan tuli hiton tommonen pikkunen. Siis se on niinku... Ois mun vähän syvemmän tähän siitä. No kyllä se pystyn päivittää. Ota meidän kirves tuolta. Tehdään tää nyt tämmönen access point. Pidetään shift ihan varmuudeksi pohjassa. Hypätään tonne alas. Noin. No, miksi et mee? Niin kuin sä oot siinä. Alrighty. Katsotaan toi pois. Mene sinne. Juu! Oh shit. Sinä pois tästä. Pistä nyt semmonen torki siihen. No älä pistä tortsi, jees. Niin ollaanko me nyt semmoisella leveydellä? Leveydellä? Joo, jos pitäis olla yksi ylöspäin, niin saatais toi tortsi pistetty tohon. Pitäis mun pistää yksi ylöspäin? No en mä jaksa hakkanut pois ihan sama. Nyt siinä saa torkea. Ehkä? Juu, kyllä. On tää ihan hyvä. Kyllä siinä mahtuu ole. Ei tänne varmaan mitään ihan ihmeellistä tuu. Onpa nyt second layer tehty. Tai niinku ainakin aloitettu. Noin. Hakataas tosta toi pois, kun vähän ahistaa. Oliks mun puut mukana? No ei ihan hirveesti. Stone on. Hakkaamme tuon pois. Itse asiassa tonkin. Sitten pistetään tohon tommonen. Blokki. Noin. Hui helvetti. Juu, siitä päästään tänne alakertaan sit joskus. Jos sinne tulee jotain siistiä, niin siitä tulee. Mikäs tää on? Hyvä meininki. Siellä tulee tota. Mites tää laava? Se on varmaan valmis. Heitän se tonne. Ja mites tää? Pitäis mun heittää vettä ton päälle? Vai mitä? Oh,
Holy fuck. Halo? No antaa se olla siinä. Ihmetellä sitä. Mis mun kirja tää? Pistäis tota checkmarkki siihen toiseen leveliin. Kyllä. Joo. Make watering gang. Capture a cow in a jar. Prepare a farming space for several crops. Craft an inferium seed. What the fuck is that? Joo. Proved to the world that sand grows sugarcane faster than dirt with block of sand. Snad? What the fuck is snad? Mitä helvettiä on snadi? Tää joku kunnon cheat juttu, Sale. Mä luulin, että se oli kirjoitusvirhe, mutta ei ollutkaan. Se oli ihan oikea juttu. Use nesting pens to automate resource collection from chickens. Alright. Tämähän menee aikamoiseksi. Mut joo, hei, jätetään tätä näin. Mä tos off-kameran vähän lainan tätä meidän paikkaa. Ja sit tota... Ruvetaan tekemään noita niinku dark roomia. Sit toi... Field of grass. Mun pitää varmaan puita vähän... Paskot tossa, jos saat tota grassia. Tota... Mitä toi? Dirtia. Ja sitten... Toi Tinkers Construct juttu, juu. Ja noihin mobom farmin juttuihin pitäis tää semmonen automaattinen juttu. Hei, onks tää jotain... Katsotaas. Mob... Onks tää joku semmonen niinku... Mob giller? No tää kuulostaa erittäin kivältä. Mob grinder. Dragonit Evolution. Okei. Okay. Cursed Earth. Tää tarvii näkökulmasta tämmöstä siistiä. Mikäs tää on? Mob fan. Pushes mobs in the facing direction. Can be modified with mob fan upgrades. Niin, eli tää on just semmonen, mitä mä käytin silloin joskus. Mikäs se oli se sarja? En muista. Mä pystyn työntämään mobit, mitä mä haluun. Onks ne jotain siistejä piikkejä? Mobs drop experience. Nice. Pystyn mä tekemään jotain semmosia... muita spikeja kuin tämmösiä. Pystyn mä. Eli jos mä teen niinku mob farmin ja pistän sinne tota noita fäynei, sit pistän tyyliin johonkin seinään näitä tämmösiä spiikkejä, oho. No joo, tämmösiä stone spike. Se on compressed cobblestone epa. Ja näitä pistänkin seinää, ja sit painetaan ne viholliset seinää vasten. Ja sit niinku vaan paskotaan ne paskaks ja saada sit experienssiä, ehkä jotain kamaa. Cool. Mikäs helvetti toi on? Iron spikes. Mob grinding utils. Cool. Siihen tarvitaan block of iron. Alright. Mut ei mitään hei. Mä tossa off-kameralla vähän lainoin, että meistä on tosiaan jatketaan. Jatketaan siitä sitten lisää. Joskus. Ja tolleen. En muuta. Hei, kiva kun olette tässä mukana. Ja nähdään taas seuraavan episodin parissa. Moikka moi!